Hei, siellä on kitto. Mitä vittua? Hyvä kiesi jätkät. Pommi lei! Se ei oo se pommi. Väärä Ei siinä pommi. Ei oo pommi, ei oo pommi. Hiski, jätä pommi, jätä pommi. Ei Se on siinä oo illuusio, jätä pommia. pommi, jätä pommi. Se on illuusio. Se ei oo sun pommi, se ei oo pommi. Se ei oo pommi. Se ei oo pommi. Annetaan Jumalan käden. Ei vitu saa. Tää on ihan herra laulu. Ja herra sanoi äänisyönti. Ei saata. On vihollinen. Oh fuck. Ei alla. Joo, juoksetaan Jaakko. Vittu näit sä Mikä? Mulla on kitit. Ei kiire. Verompi solhalta, verompi solhalta, verompi solhalta. Joo, mä sain tän. Josh otti granaatin vastaan otsaan. Vielä yks! Ei kun, jääks? Ei, Ei vittu. Mä katsoin, et se defuutas. Kato nyt tää jätkä defuutas. tää vittu. Oh! Äijä Äijä spagaa. Pohtii nyt tappaa proto. Tana, huomasin. Olisiko mukka jopa vika? Voi valottaa. Teen. Oho. Noin. Otin kiinni. Mikä toi naatti on tonne? Ei. Ei. Pommari. Ai ai. Hyi vittu! Miksei? Ei se missään, mä oon vaan hyvä. Voisin levittää. Se tulee sinne keiviin lähelle. Tässä on kaksi. Ei Aukkaan! Moro. Okei. Mulla oli... Joo. Hänty vittu täydellisesti tohon mun tui. UG1. Stairs yks. UG jäi. Alamutu kaksi. No niin Jaakko. Okei. Auton vielä oli. Antakaa S, älkää ampuko. Come on, let's go. Oi!